nyt sentään tommosia töttöröä idiootteja oltu. Pitäisikö mun soittaa poliisi? Kun mä en pysty keskittyä. Töttöröä idiootteja oltu. Laskivat portaita pulkalla. Ilmeisesti Sofian pulkalla. Onko sen kaverit mennyt ihan päästään sekaisin? Hei, iloisessa humalassa olivat. Teekkarihuumoria, jos muistat. No ei me nyt sentään tommosia töttöröä idiootteja oltu. Vaan jotain sipulisoppaa, mitä vittu se jotain paskaa ne syön. Aleksi ei olisi ikinä järjestänyt tämmösiä pippaloita, jos sulla olisi ollut Sofia vastuulla. Missä koko kämppähän tärisee. Dong, dong, dong. Hei, muistat. No ei me nyt sentään tommosia töttöröä idiootteja oltu. Siitä tulee tosi hyvä. Se, en mä osaa. Kato nyt ajan, kun joku turvonut vittu pill, vittu pill, vittu pill, vittu pill, vittu pill. Ei tästä tuu mitään. En mä osaa. Kato nyt ajan, kun joku turvonut vittu pill. Töttöröä idiootteja on. Otahan tuon äitistä tekemä häkkyrä vittuu tuosta pöydältä. Mulla mitään rintamaa on. No Ismo.